tulit taas tänne pyjamabileisiin mun kanssa. Ja pidetään semmonen maratoni taas, että mä luin aika monta päivää, mitä kaikkea siellä Amerikassa on käynyt. Niin ota ihan rento asentoa, käyt ihan vaan rento asentoa, niin mä alan lukemaan. Okei, ootteks valmiita? Päivä 35, tomato sauce. Tänään kaikki nukku pommii kirkosta. Itse olin valmis lähteä. Menin kattoo, hostisko nukku, kysyin mennäks, niin se oli silleen, että ei tarvi, kun isä ei tullut herättää. Syötin aamupalaa, nukahin sohvalle, niin auttaa tomato saucein teos. Sitä ei olla vieläkään saatu tehtyä kaikkea. Robi tuli auttaa, toi hostisko poikaystävä. Ne teki sitä Liliankaa, vissiin aika kauan. Sitten minä leikkasin paprikoit ja sipuleit. Kävi vähän huonosti, kun pilkoin sipuleit. Silmät alkoi vuotaa, hieroin niitä, niin sinne menikin sitä tulista paprikaa, mitä olin pilkkoinut myös. Niin huusin ja itkin vessas, että help me, sattui ihan kauheasti. Onneksi tämä isä sai huuhdeltua sen pois. Koko toinen puoli naamasta turpos ja oli ihan punainen. Sormi polttaa vieläkin. Nyt kuuntelen musiikkia ja nukkuu. Eksoreita. Päivä 36. Uusia kavereita, koulu, harkkoi, sydän. Oli tosi kiva päivä. Sain vihdoin pre-calcin pois, eli sen vaikean matikan, ja otin tilalle athletic trainingin. Siellä oli tosi kivoja tyyppejä. Yksikin tyttö oli tuttu gym-tunnilta. Se pyysi mun numeronkin. Harkat meni tosi hyvin. Nyt tein kunnolla volttia ja näin muiden huomiruteineen. Ja oli tosi hauskaa. Meillä on semmonen team dinner ke tai tohku. Torstai on ekat kisat. Mä en vielä kisaa, kun tänään oli vasta kolmannet harkat mulla. Grandpa on meillä yötä, niin on nyt Lidian toisessa huoneessa. XOXO Brett. Grandpa oli ihan mahtava tyyppi. Äitin synttäripirskeet osa 2. Koulu meni hyvin ja sain onneksi kirjoitettua hissan aineen amerikkalaisuudesta. Harkoiskuvailin toisten rutiineet torstait varten. Huomenna ekat sambling. Vasta dinner Lauren Fjokkakari. Yrin normaa koulumusikaaliin, mutta kauhea puoli on se, kun pitää oppia steppitanssi 2 päivässä. Onneksi Lidia opettaa ja maanantain laulu auditioning. Niin, meillä oli tänään koulun jälkeen vieraat loppuillan. Michelle, Stephanie, Linda ja sen mies Jeff. Syötiin muun muassa perunoit, joiden päällä oli paistettuja vaahtokarkkeja. Oli pieni tulipalo, niin tekees. Michelle sytytti, olin keittiössä, niin uuni liekeis. Tuli vähän savua, mutta ei mitään vakavaa. Jälkkäri, tiramisu, apple pie, XOXO-retta. Team dinner. Koulu meni hyvin. Meillä oli 2 palohälytysharjoitusta. Siellä oli harkat. Sitten oli harkat. Menin team dinnerille Laurenin luo. Siellä oli kivaa. Meillä oli pastaa yömässä. Se näytti sen senior-kuvat tosi hienoja. Nää näkee aika paljon vaivaa niiden eteen. Kotona valitsin Lidiankaa vaatteet huomiselle. Kun on meet, niin joukkue pukeutuu kivasti. Isä laittoi semmoista hyvää pastaa. XOXO-retta. Sitten torstai. Ekat kisat. Tänään oli taas 2 paloharjoitusta. En kisannut siis vielä tänään, mutta voitettiin. Kuvasin suunnilleen kaikkien esitykset. Mitä? Kaikkien esitykset. Tulee liikaa, niin siellä gymnastics. Tulee liikaa läksyä, kun ei ole aikaa tehdä niitä. Huomenna tulee tänne vaihto-oppilaalta alueelta. Toivottavasti tulee kiva viikolla. UMG. Huomenna on myös steppi audition musikaali. En ole ehtinyt harjoitella yhtään, niin tuskin meidän koko musikaaliin. Voihan sitä yrittää huvikseen. Eksoa. Okei. Perjantai. Busy day. Ekaksi leikkasin mun sormeen. Sitten lounaalla oli pizza party opojen ja muiden uusien oppilaiden kanssa. Tunsin 2 jo valmiiksi meistä 4. Koulun jälkeen oli steppi audition musikaali. Ei oikein mennyt hyvin, mutta katsotaan nyt. Sitten menin gymnastics harkkoihin hetkeksi. Katsottiin videoit eilisestä miitistä. Kävin kotoon ja lähdin orientaatioon. Tapasin moni vaihto-oppilaita ympäri maailmaa. 3 tuli meille yöksi. Lou Argentiinasta, Rahel Sveitsistä, Liv Tanskasta. Rahel nukkuu mun huoneessa. Kaikki tosi mukavia. Huomenna meillä on pitkä päivä. Olen hyvin väsynyt. Good night, XOXO-retta. We are the world. Katsotaan, kestääks akku vielä muutaman päivän. We are the world. Ihan upea päivä. En oikein vielä edes käsitä. Hengasin tänään ihmisten kanssa ympäri maailmaa. Se oli tosi siistiä. Opin paljon uutta. Keskusteltiin ja tehtiin enkun koe ja pelailtiin, syötiin ja pidettiin hauskaa. Illalla mentiin Rosenteleillä. 4 tyttöä. Minä, Lou, Liv, Rahel. 4 poikaa. Anton, Gustavo, Mitch, Kas. Meillä oli tosi hauskaa. Hyvin huomenna vikapäivä. Nähdään sitten tammikuussa viimeistään. Tää on siis syyskuuta. Joo, syyskuun puolivälissä ollaan nyt. Nähdään siis tammikuussa viimeistään.
Sain paljon pinssejä ja käyntikortteja. Opin myös uusia kieliä. Espanjaa, saksaa, ranskaa, tanskaa, ruotsia, hindiä, spendi, hindi plus spanish, swiss german, swiss german, niin joo, swiss german, yms, näitä kieliä ainakin oli. See ya, exaure, goodbye. Siis en muistanut tota, että on kaikenlaisia kieliä. Kyllä se nyt tulee opittua, mutta en tiennyt, että mä oon nyt kirjannut ne tälleen. Okei, goodbye, sunnuntai, goodbye, mitä, goodbye, huutomerkki, b-day party, party. Aamulla oli vielä vähän koulutusta. Koe ja hyvästely. Skypeilin noin tunnin verran kolmen kaverin kanssa Suomesta. Sitten lähdettiin Garrett Rosiekin synttäreillä. Alex ja lähinnä John opetti mulle baseballia. Menin kotiin tekemään läksyi. Katoin Disney Channelia, kuuntelin musaa, tein nuudeleita. Sydän apua. Huomenna laulu audition on ihan paineis. Eksoiksoiratko? Luotaan vielä, miten tää laulu... Okei, luotaan vielä 2 päivää, jos akku kestää. Okei, eli maanantai. Musical audition and blisters. Koulussa oli kivaa, mutta opiskelun kannalta ei mennyt niin hyvin. Athletic training kokees liikaa vaikeita sanoi. Harkat kuitenkin meni tosi hyvin. Opin paljon ja tein tosi hyvin tangolla. Sain jotain repeytymiä mun käsiin, mutta se oli sen arvost ja jalat mustelmi. Sain coachilta karkkia, kun sain vihdoin tehtyä pari juttua. Sitten olikin koelaulut musikaaliin, jotka ei mennyt yhtään hyvin, mutta katsotaan nyt, jos pääsen sinne. Illalla chillailin kotona ja kävin suht ajoissa nukkuun. Siksi kirjoitankin tästä nyt aamulla koulussa. Eikö se ole?